Tervetuloa Työväenmuseo Verstaan, tauon paikkoja ja juhlan hetkiä valokuvanäyttelyyn. Tässä näyttelyssä kerrotaan työpaikkojen sosiaalisista suhteista ja kaikesta siitä, mitä siellä työpaikoilla sen itse työntekemisen lisäksi tehdään. Mukana on siis niin kahvi- ja lounastunnit, työyhteisöjen yhteiset retket, juhlat, harjannostajaiset ynnä muut. Myös taukoliikunnasta on kuvia. Tässä esimerkiksi ollaan työpaikan kahvihuoneessa taukojumpalla 1980-luvulla. Taukojumppa oli tuolloin aika uusi ilmiö ja sitä yritettiin virallistaa ja saada se esimerkiksi osaksi työterveyshuoltoa. Työväenmuseo Verstaan tauon paikkoja ja juhlan hetkiä näyttely on avoinna elokuun loppuun asti. Tervetuloa!